Moro vaan kaikille! Nyt olisi iloisia uutisia erityisesti kaikille teille meidän seuraajille, nimittäin olisi giveawayn aika. Tällä kertaa arvotaan peli Nintendo Switchille ja otsikosta te varmaan jo arvaatte mikä peli se on, eli Animal Crossing-sarjan uusin versio, eli New Horizons, miten tuo lausutaan, Horizons. Ja meikäläinen on pelannut tätä siitä asti, kun tää julkaistiin, ja mä oon koukuttunut tähän aivan totaalisesti. Mä oon valehtelematta pelannut tätä aika lailla joka päivä siitä lähtien, kun tää julkaistiin. Milloin se nyt oli? Oliko se maaliskuussa vai miten se oli? Toki en mä nyt ole pelannut tätä joka päivä monta tuntia, mutta joskus on saattanut olla ihan 5 minuuttia. Tässä on tiettyjä bonuksia, mitä saa, jos käyt pelaamassa joka päivä ja tekemässä tiettyjä juttuja. Niin ihan sen takia on pelannut, mutta toisena päivänä se olisi saattanut olla useampi tunti ja näin edelleen. Mutta niille, jotka ei tiedä mikä on Animal Crossing, itse asiassa mä en itsekään tiedä mikä on Animal Crossing ennen tätä peliä. Se on semmonen, minkälaiseksi mä kuvailisin, rakentelua ja rakentelua. Sä laskeudut tässä pelissä käytännössä tyhjälle saarelle ja alat rakentamaan siitä sun unelmasaarta. Ja tässä vaihtuu esim. Vuoden ajat, kevät, kesä, syksy, talvi. Ja sä pelaat tätä niinku reaaliajan mukaan, eli silloin kun on talvi, niin pelissäkin on talvi. Silloin kun kello on kello 11 yöllä, niin myös pelissä kello on kello 11 yöllä. Ja esimerkiksi tässä pyydystellään ötököitä, perhosia, koppakuoria ja sitten kalastellaan. Niin jotkut lajit on esimerkiksi mahdollista saada kiinni vaan tiettyihin kelloaikoihin. Niin jos sä haluat olla oikein pro-pelaaja, niin sun pitää olla hollilla ja pelata tiettyyn kelloaikaan, että sulla on mahdollisuus edes saada se kiinni. Koska tässä pelissä esimerkiksi museo on isossa roolissa, jonne voi lahjoittaa kaikkia, mitä sä löydät, ja niin sitten ne on esillä siellä museossa. Mutta tosiaan, ei kannata antaa tämän värikkään ja tämmöisen ehkä hieman lapsenmielisen pelin ulkoasun niin hämätä, vaan tää on ihan enemmänkin tää peli on aikuisille kuin lapsille. Tässä on niin paljon kaikkea. Tämä on aivan älyttömän laaja. Sitä on tosi vaikea tässä muutamassa minuutissa selittää, mutta sä pystyt sun omaa taloa upgradeaamaan sinne. Ensin sulla on teltta, sitten sä sanot talo, missä on 1 huone, sitten sä upgradeat sinne toisen huoneen, 3. huoneen. Sitten sä ostat kaupasta huonekaluja, kaikkia tavaroita, ulkomaailmaan teet kaikkea hienoja puutarhoja, nähtävyyksiä ja kaikkea mahdollista. Sitten sun vaatetus, sä voit muuttaa sitä koko ajan. Sä voit tehdä jopa itse piirtää niin kustomoituja noita vaatekuvioita ja sitten maahan, mitä teitä voit rakentaa, niin niitäkin pystyy tekemään itse piirtämään kustomoituja niin kuin, että minkälainen polku menee maassa, voit niin rakennella erilaisia näköisiä teitä. Toki pelissä on valmiinakin, sitten sä voit ladata niitä kaikkea näitä niin netistä. Niitä voi ladata QR-koodilla. Sä lataat puhelimeen sen Nintendo Switch Online-sovelluksen, sitten QR-koodin nappaat tietokoneen näytöltä. Se latautuu, sitten se menee peliin ja sä pystyt käyttämään sitä pelissä. Eli tämä on aivan älyttömän laaja peli. Suosittelen kaikkia osallistumaan tähän arvontaan. Jos itseltä ei löydy Switchiä, niin miettikää esimerkiksi kaverille lahjaksi tätä. Mutta niin, miten sä voit osallistua? Eli sä voit osallistua tähän arvontaan niin, että jätät tuonne alas kommenttiboksiin kommentin, että miksi juuri sinun pitäisi voittaa tämä peli. Ja muista jättää arvostelu. Tai ei arvostelu, vaan joku perustelu. Ei riitä, että minä haluan tämän pelin. Laita jotain lisää siihen mukaan. Tuolla tämän videon kommenteissa, niin siellä on tarkemmat ohjeet tähän videoon, niin
tähän arvontaan, niin siellä on myös esimerkki, kommentti, minkälaisen voi jättää, mutta et tietenkään samanlaista jätä, mutta niin esimerkki siitä, minkälainen kommentti. Mutta jotain muutakin kuin pelkästään vaan, että osallistun tai että haluan voittaa, koska peli on hyvä, vaan jotain vähän syvempää mukaan siihen kommenttiin. Ja arvonta on tosiaan voimassa tämän videon julkaisusta kesäkuun 9. päivään asti, eli 9.6.2020 asti on mahdollisuus osallistua tähän arvontaan, ja sitten me arvotaan voittaja muutaman päivän sisällä siitä ja ilmoitetaan se tuolla videon kommenteissa ja ilmoitetaan tietenkin voittajalle. Ja muistakaa jättää siihen teidän kommenttiin myös joku yhteystieto, mielellä Instagram tai sähköposti, että me saadaan teihin yhteyttä, koska tähän pitää lähettää, kun tämä on ihan fyysinen peli. Että tämä ei ole koodilla, niin pitää lähettää tämä peli. Ja totta kai meidän pitäisi saada muutenkin yhteys, vaikka se olisi koodillakin, koska te tarvitsette sen koodin sitten. Mutta, eli lyhykäisyydessään olisi giveaway Animal Crossing New Horizons arvonta voimassa 9.6.2020 asti. Voit osallistua jättämällä kommentin tuonne alas. Miksi juuri sinun pitäisi voittaa perusteluiden kerran. Ja me arvotaan sitten voittaja. Ja muistakaa lukea tarkat säännöt tosiaan tuolta videon tiedoista, niin ei tule sitten mitään hämmennystä. Ja YouTube ei ole mukana tässä arvonnassa mitenkään. Ja me pidätetään kaikki oikeudet muuttaa kilpailusääntöjä tai muita, jos tulee jotain yllättäviä käänteitä. Mutta hei, nyt niitä kommentteja jättämään tuonne osallistumaan kilpailuun. Muistakaa kertoa kilpailusta kavereillekin. Ja hei, me nähdään seuraavalla videolla. Ja onnea kaikille kilpailuun. Moi moi!